No niin, hyvää iltaa. Katsojille taas, se on Klapatalla jälleen ja edelleen flussa jatkuu, mutta ei sen häiritä vaan. Koska tänään on tullut päivitys. Tai tuossa eilen tainnut tulla päivitys, summerikaari on tullut vaikka mitä kaikkea paskaa taas tänne. Mutta lähdetäänpä nyt testaamaan. Tänään sitten tuossa vielä katsotaan mitä niinku ruvetaan saavutuksia keräämään tuossa sitten myöhemmin, mutta nyt niinku pitäisi löytää jostain tuo meidän talo. Missähän sun se mahtaa olla? Hehe. Tää onko täällä niinku ruokaa täällä maassa? Joka on niinku pilalla. Ei taida olla täällä ollenkaan ruokaa. No mennäänpä nyt tuonne kotiin aikaan. Koska sinne on tullut päivityksiä vissiinkin pari kappaletta. Pitäis vaan jostain löytää tuo ruoka, joka on niinku mennyt pilalle. Ei nyt välttämättä pakko, mutta olisi kiva löytää semmonen. Ja tänään tässä siis testataan. Mulla on otettu varmuuskopio, mistä aloitettiin äsken. Jos kuollaan, niin ei haittaa. Eli näin. Elikkä täälläkö yhtään sitten. Mutta. Onko ruokaa täällä, joka on pilalla? Ei taida olla. On täällä kaikki hajonnut. Mitä helvettä, hajonnut, kun on mennyt pilalle? Joo, jääkaappi on hajonnut. Perkelee. Elämä sähköjä on, okei. Eli kämpästä on sähköt mennyt ja sitten kaikki on mennyt ruuat pilalle. Mutta. Mitä tuo on tullut pelliin, niin ekaks on korjattu tuo tämä homma. Tämä voi mennä pilalle nykyä ruokatiin, että varmaan jos niinku laitto jääkaappiin tuo ruokaostos sen kassin. Niin se on joku pukista korjattu, että jos olen laittanut sen kassin tänne ruokaa tuonne, on se jotenkin mennyt pilalle sitten sillä kassissa ne ruuat, niin se on jotenkin sitten korjattu. Semmoinen on tullut, on tullut myös semmoinen, että spoiled food can be now also disposed by using the combos. Tänne voi heittää ruokaa. Kuulitteko mikä ääni kuuluu? Tuo on hyvä. Kerrankin pelin komposti niin tulee hyötykäyttöön, voi näyttää kaikkien vuosien jälkeen. Tämä alun perin oli semmonen niinku turha juttu. Tässä oli niinku semmonen tälle siellä oli semmonen niinku itemi. Semmonen pinkki semmonen juttu. Eli oli jäänyt semmonen niinku semmonen joku miten nyt selittäis? Semmonen palikka oli tuolla, mitä ei saanut pelillä mitenkään pois tästä pelistä. Ja sä tuon kompostit, että sä nyt ei näy sitä pinkkiä kuutiota tuolla tai neliöä. Niin siksi tuli se komposti tuohon paikkaan. Se niinku blokkaa tavallaan sen. Sitä ei näy sitä pinkkiä juttu, mikä ei kuulu peliin. Nyt on sitten tullut kompostioksi, mitä voi laittaa tavaraa sinne. Saakeli hyvä homma. Näiden vuosien jälkeen niin vihdoin kompostista on hyötyä. Tuonne vaan niin voi viskata tavaroita, miten haluaa. Tosi hyvää. Onko tämä kippilalla? On. Spoilerin makaroniboksi. Ei se meni muuten sisälle. Näittikö mikä heitto tuli? Näitetään vielä yksi. Pakko testata. No kyllä, niin siihen menee kaikki. Ei varmaan edes mene kaatopaikalle, vaan niinku häviää tuonne. Tuo on niinku ihan hyvä homma. Sitten mitä muuta on tullut, niin on tullut taskulamppuun päivitys taas. Onko sulla täällä lamppu on? Nyt tässä ei vaan batteria. Tää nykyään tarvii batteri, niinku tiedätte. Tai batterit tulee taakse joku 4. Niin kuin tämä ottaa kätteen, saada tulee sitten valoa tähän. Niin kuin lukee vaan, että taskulamppu on muutettu, että arkoitat kätteen, niin tulee valo päälle. Joo. Eli semmonen homma minusta oli kyllä ennenkin, mutta voin olla väärässä. Ja sitten on tullut joku päivitys traktoriin. Hetki, niin missä meidän traktori muuten on? Onko se täällä? On. Tähän on jotain niin kuin päivitetty. Miten nuo hydrauliikat toimii? Just tuossa eessä varsinkin loaderi. Katsotaanpa. Huomattaako mitään eroa tässä? En varmaan huomaa mitään muutoksia. Aha, ei lähes käyntiin. Noniin. Katsotaanpa. Oli väärä. Eikö hetkinen? Mitä vitsiä? On näitä muutettu. Miksi ei pysy nämä...
mitä ihmettä? En mä saa tätä traktoria käyttää enää. Heti huomataan tässä, että on tullut päivitystä vaikka mitä tähän. Tämä on ensimmäinen vejettävä juttu. Sä pystyy niinku vetämään. Nyt siinä on tämä niinku tavallaan vaihe tässä. Mousen kakkonen taaksepäin, ykkönen eteenpäin. Mutta miksi se ei niinku pysy tuossa? Se saman tien palautuu pois. No voi nyt saatanaa. Tätä tapahtuu uudestaan, laittaa käsikasu päälle. Tää voi käsikasua käyttää. Okei, nyt tajusi. No joo, tuo on hyvä. Tosi hyvä. No joo, tuo on parempi oikeesti. Eli pidätte pois sen sitä nostaa ja laskee. Ennen sen pystyi niinku jättämään tuonne yläasentoon, se meni sitten niin paljon alas kuin halusi mennä. Tyyli, se on paljon parempi tämmönen. No ei se mitään. Tämä oli mitä oli tullut seuraavaksi tähän peliin. Ihan hyödyllinen. Tämä mulla ihan turha paska. Jääpä nyt siihen vaikka juntturaa. Lähetään nyt pois. Ja sitten mitä on tullut, niin... Jos savettaa peliin, kun talo on tulessa. Ja nyt tässä vähän selvennettä, että ennen kuin syttyi talo palaamaan savetitte, niin se tulipalo sammu. Se vaan poltti sen tyyli yhden huoneen. Vaikka nyt tämä makuuhuone syttyi palaamaan, että laittoi äkkiä save gamein, niin se... Tuli tätä kasipeliin, teillä oli vaan makkari palannut. Nykyään kun savettaa pelin, kun kämppä pallaa, niin sitten kun kämppä tuhoutuu automaattisesti, voi perhanaa. Kalee, otahan kalee. Eli tossa oli kohta niinku peli vaikeutuu vähän, mutta eipä nyt on niin pahaa. Ihan tavallaan ansaittu, jos talo pallaa, niin sitten se pallaa. Ei sitä voi niinku mitenkään estellä. Paitsi palopoilla voi sammuttaa, jos haluaa sitten yrittää. Nyt en tuota testaa. Tuota hommaa olenkaan. Sitten vielä on tullut yksi homma. Eli kun palaava auto voi tappaa pelaajaa, niin tuo on aika mielenkiintoinen. Mennäänpä testaamaan. Nyt meillähän on tulla satsuma odottamassa. Ja otettu varmuuskopio. Nyt voi niin tavallaan tapahtaa itsemme tuohon testataan, toimiiko se. Otetaan kaasarista mutteri auki, katsotaan syttyykö se. Ja kun se syttyy, niin sitten mennään siihen, katsotaan sen tulee seassa sitten kuollaan. Tuokin on tuommoinen vaikeuttaa peliä, mutta ei nyt niin paha ole, mitä voit luulla. Harvemmin se, kellä auto syttyy, onko sitten pelissä palaamaan ees. Ja sille, että sen itestä vielä menisi se tulee sekkaan hyppimään. Nyt testataan sitten. Ja koetaan sitä katsotaan, mitä saavutuksia mulla pelissä puuttuu. Tämä itekä toimasta luettelen tuossa vaikka baarissa. Joo, eli tarvittaa 8 millinen täältä. Avataan tuosta tuo rööri ja painetaan kaasua kun auton päälle. Tämä homma kyllä voisi hoitaa sitten videon lopussa, eikä nytten vielä. Koska jos mä nyt kuolen, niin sitten... Mun pitää tehdä semmoinen, mutta mun pitää savea taas alusta. Ja meillä nyt tässä kohtaa baariin lukemaan, mitä saavutuksia mulla on puuttuu. Ja mitä järkeä nyt on saatavilla niin kuin sille helposti. Näitä loppuu pies auki. Voi perkelee! Miten toi samalla sitä pupia jotain aikaa auki? No 10 minuuttia ei oo pahaa. Mutta joo, elikkäs. Nyt tavallaan mitä mulla puuttuu saavutuksia pelistä, niin mulla on niinku... Mulla on, mitähän mulla ois? 64% saatu. 48 kappaletta 75. Ja mitä mulla puuttuu, niin... Mä rupeetan lukemaan. Ensimmäinen mikä puuttuu on Flying Win, eli lentävä suomalainen. Se on rallin voitto. Vissiin Mortali päällä. Ja sehän on tulossa kuitenkin meille. Ei, täällä on taas tämä jätkä. Ei oo todellista. Mistä me viimeksi saatiin se juniori rallin voitto saavutus. Nyt tavallaan kun ajetaan
tavallaan tuolla avantaralli poistaa se sunnuntai EK2 leikillä ajetaan se pois. Sitten viikon päästä ajetaan oikea aikuisralli, sitten saa sitten se pokaali. Voitto oli saanut tuon flagin mitä auki, se on helppo. No sitten on tokana, mitä mulla puhuttu, on first loseri. On tultava toiseksi rallissa. Se on vissiin myös portaliin päällä oltava. Niin rallissa oltava just tokaa. Se vaatii aika poista taistelua kyllä. Ne pitää just niin kuin me otokaa, se on aika vaikea saattua. Sitten on sliding sweet, eli on tultava suomalaisten jälkeen maali, eli onko se sitten vika-asioitus, minä en ymmärrä tuota niin oikein. En nyt oikein niin muista ketään rallissa osallistuja, on kaikki suomalaisia vaan ei. Mutta niin kuin oltava suomalaisten takana rallissa, se on saavutus. Nyt tässä on nyt seuraava, mikä nyt lukee, niin se on helppo. Se on niin kuin feel alive. Mentävä yli 90 ja mentävä Turon kyyvissä. Mortali päällä. Tuo on helppo saada. Pitäis olla. En kyllä tiedä, miten nopeasti Turo kyllä 90 ajaa tai miten helppo se on saada, mutta ainakin se on helppo yrittää, ei siinä muuta. No sitten on finish sisu seuraava. Ralli ajettava. Major suspension damage, voi hitto. Eikä tuossa ajettava ralli ihan niinku autopaskana. Mulla on vaikka niinku rengas ihan vinossa sille ajettava sillä tavalla. Mennään nyt eestä. Oi vittu, kun portsari hakkaa asiakkaat täällä. Nyt menee töihin siitä. Tapellaan, joo moro. Hei. Sinne jäi. Terve, mitä äijä? Saattaa pikkusen kyrsiä. Ja sitten mitä seuraavaksi tulee, niin on se legendarinen Hannes Kolehmainen saavutus. Eli suvisprintti käveli, jota mä yritin kerran, mutta se ei jostain syystä ottanut sitä. Sillä mulla ei ollut vissiin mortaliin päällä siitä johtu. Ja seuraava, mikä on täällä myös, niin se on helppo Darwin Awardi. Eli Darwinin palkinto. No saat vaan niinku poliisin tuohon puhallussaattoseen 3.5. promilleen. Niin tavallaan niinku otat viinapullon, puhallat saman tien. Jos ei toimi, otat 2 viinapulloa ja puhallat saman tien, sit tuu saat tulee saavutus sen mortaliin päällä helposti. Ei oo vaikee. Sitten on tosi paljon pelisaavutuksia, mitä laitettiin se tietokone, että laittiin sieltä. Tänne mitä mä varmaan tein, niin 30 saavutuksia, 20. Ja sitten on välissä semmonen, että 100 kilon paino pitäisi saavuttaa. Mitä pidän kasvan paljon mä ainut painan? Tuonne kotiin. Onko niinku lähellä 100 kiloa? Tuo ei vissi on brutalipäällä tarvii olla, en oo varma. Tuo äijä painaa 80. 82,5 noin. 83 niin taisi lihota 17 kiloa. Eli kun 100 kiloa, niin saa saavutuksen äijä painaa. Sitten on Reeti Poker Masteri. Se on varmaan se pupin pelikoneessa päävoitto. Veikkaisin näin. Ja sitten on myös pelissä mielenkiintoinen 2 kilon siika saavutus. Pitää muassa PP1 saa 2 kilon siika. Lottovoitto. Saavutus ihan mahoton. Tuli ikinä sitä saamaan lottovoittoa. Ellei ota sitten huijaamalla jotenkin, että sitä voi huijata jotenkin editorin kautta, en tiedä. Ja viimeisimpänä, mutta vähän sempänä 1000 mansikkaa poimittava. Sitä kyllä en tule tekemään ikinä. Niin siinä tuo mitä mulla puuttuu ja nyt nuista helpommat on saada tuo flying mini eli rallin voitto. Feel alive 90 kilometriä tunnissa Turun kyyvissä. Ja Darwin Awardi. Niitä nyt lähdetään 3 tässä hunttaamaan tulevissa videoissa. Ja nyt on siis tavoite sillä tavalla, että saadaan, että mä en huijaa niinko. Moneen jäin käytä näitä hunttateissa. Eli nyt vaikka lähdetään hunttaamaan, mutta Darwin Awardi eli pitää ryypätä ja puhaltaa tarpeeksi, se on promillimäärä, niin tai promillemäärä. Niin sitä ei sitä lentämällä ei sitten mennä ja otetaan alusta, jos se ei toimi. Vaan niinku aikana pitää löytää poliisit tuota tienvarista sitten niinku ryypätä ja yrittää saa sillä tavalla se. Se on se nyt niinku idea siinä.
Ja Turon kyytiin kun mennään, niin Turo pitää löytää täältä niin jostain ajamasta, sitten se ei kyytiin mennä. Jos kuolee, niin otetaan sitten tietenkin kopio, missä me ei olla jääty viimeksi. Mutta nyt tulee auto palaamaan. Niin katsotaan kuoleeko tuo ajakot tulee liekit sitten. Ja varmaan tuo niinku finnissi suuki on helppo saada. Suspension avakella ralli. Mitenkin pitäis vaikka aina hajottaa autosta mennä ralliin. Eikö tuota auto palaa saakeli? Painettaa sitä kaasulle, ehkä se syttyy palaamaan kohta. Nyt ei varmaan tule tänne näkään Forsaa sitten tiedoksi vaan kaikille. Koska edelleen on niinku tässä hirmu flunssa päällä. Räkää tauti, niin ei nyt kehtaa Forsaa nauhoittaa. No, se palaappa nytte. Hyvä kone, kun ei syty palaapa vaikka kaasarin pultti on auki. Joo, laita tästä toinenkin pultti auki, jos ei tuo auta. On se jännä juttu kyllä. Okei. Eikö vaan, otinko mä väärän sitten ottaa oikeesti pois? Se voi olla, että mä otin pakosarjasta irti. Otin pakosarjasta, ei mikä ei toimikaan perhana, joo. Otin just väärästä, se ei auta mitään, jos tuosta puuttuu. Nyt pitäis syttyä palaamaan auto. Tää muuten savuttaa pahasti, hyi hitto. Nyt tässä auringon laskussa niin laitetaan palaamaan. Kohta näettekö syttyy liekit. Mä sitten hyppään tuon saman tien liekkiä sen, kun katsotaan kuolleeko se. Tuleeko ja maassa kuollut mieskin tuolla konttorin eessä. No eikö se nyt palaa? Ihan nyt oikeesti. Ainakin lämmöt nousee ihan saatanasti. Toimihan nytte. Mutta niin kun yrittää, niin se ei sitten mitenkään syty palaamaan se auto. Eikä vaan sitten toinenkin auki, koska pitäisi yhden riittää, mutta avataan sitten kaikki varmaan tätä kerralla. Avataan nyt kolme. Laitetaan sitten nämä kiinni, jos se häirihtee tätä. No niin, nyt pitäisi ainakin syttyä palaampaa. Eikö se nyt syty saamari? Tämä sitten jää testaamatta vai? Auto on niinku, nyt se sytty. Auto oli aika lailla tuhoutumaton, kyllä hyvin kesti kyllä oikeesti. Nyt sitten mennään tänne, tätä kuvaa mennään tuonne kyyttiin. Nyt pitäisi tähän ajan kuolla, ennen ei kuollut. Hyvin polttelee. Vielä ei hirveesti kirvelä silmiä, vaikka polttelee. Eikö se nyt kuole? Pikkusen muuten syttyi palaamaan pahasti. Tähän pitäisi kuolla, kyllä se nyt kuoli siihen, okei. Eli elkää menkö tuohon tuleen sekkaan. Mä kuoli räjäysmäessä tulipalossa. Tai palossa, joo. Se pitää ihan paikkaista tuo otsikko. Ainahan on kuollut, kun kotona syttyy palo, jos siihen menee, silloin kuolee, mutta tuohon ennen ei kuollut, kun auto syttyy palaamaan. Ja hyvä, se nyt päivitti tuokin. Mutta joo, kiitoksia ja palataan taas. Tämä oli tämmönen niinku päivityskatsaus kautta saavutuksien lukuvideo. Eli ihan persestä, mutta silti 5/5, eli hei hei ja palataan taas.